Oletko koskaan kuullut palvelin ohjatuista, tilapäisistä, työn aikaisista liikennevaloista? Perinteinen tilapäinen liikennevalo vaatii käyntejä työmaalla, kaapelointia sähköverkkoon ja arvailua siitä, mitä työmaalla oikeasti tapahtuu. Unohda kaapelit, unohda arvailu, unohda turhat käynnit työmaalla. Tervetuloa uuteen aikakauteen. Berlex-liikennevalot, joita ohjataan pilvestä, mistä tahansa, milloin tahansa. Valot, jotka tuottavat oman energiansa aurinkokennolla, riippumatta sähköverkosta. Ja valot, joita valvotaan reaaliajassa, sijainti, akku, toimintakunto. Aina yhden näkymän takana. Ei enää yllätyksiä. Ei enää turhia ajokilometrejä. Ei enää riskejä, joita ei tarvitsisi ottaa. Vähemmän käyntejä. Vähemmän riskiä, enemmän kontrollia. Näin hoidetaan tilapäiset liikennejärjestelyt vuonna 2026. Tämä on tilapäisten liikennejärjestelyjen tulevaisuus. Ja se on jo täällä.